Syksy 2004 oli todella erikoinen ja päättyi mitä mainioimalla tavalla. Me naisten maajoukkojen kanssa varmistettiin ensimmäinen arvokisapaikka 2005 vuoden EM-kisoihin Englantiin. Mä en tule ikinä unohtaa sitä vieraspeliä Venäjällä, kun meidän arvokisapaikka varmistui. Oli aika kurja sateinen ilma ja stadion oli vähän semmoinen kolkon kylmähkö, mutta meidän peli oli niin sydämellistä, että me saatiin kyllä niin paljon siinä pelissä peliin ja me voitettiin se. Ja se, kun arvokisapaikka varmistui meille, niin se merkitsi mulle henkilökohtaisesti tosi paljon. Se oli varmaan se käännekohta, joka sai mut päättää, että mä satsaan futikseen ihan 100 tai vielä enemmän. Ja se merkitsi tosi paljon meidän joukkoille. Me oltiin pitkään tehty töitä yhdessä. Aika pitkälti oli sama runkoporukka ollut kasassa. Ja kun me vihdoin saavutettiin näin suuri päämäärä yhdessä, niin se oli todella, todella tärkeää, hyvin merkityksellistä. Keväällä leireiltiin jonkin verran maajoukkojen kanssa. Ja sitten joskus silloin toukokuussa, siihen aikaan tuli vielä maajoukkojen kutsu postissa kirjeen muodossa. Ja siinä oli nimilista, jotka pääs mukaan aina tulevaan peliin. Niin vaikka mä olin sen saanut jo monta kertaa aikaisemmin sen kirjeen, niin nyt kun se kolahti postilaatikkoon just ennen, tai hyvää aikaa ennen arvokisoja, ja mä tiesin, että tää tulisi tarkoittaa sitä, että mut on valittu joukkueeseen, niin se tuntui jotenkin suurelta siinä vaiheessa. Vaikka sen saman kirjekuoren oli avannut aikaisemminkin, niin tällä hetkellä se oli jotain ihan toista. Arvokisat lähestyi, ne oli kesäkuussa Englannissa. Me kokoonnuttiin Suomessa hyvissä ajoin muutama päivä aikaisemmin ennen Englantiin lähtöä. Oltiin Helsingissä pari päivää ensin leirillä. Ja se oli semmoinen jännä tunne, odottava tunne. Ja samaan aikaan ei kuitenkaan oikein tiennyt mitä odottaa, koska se oli ihan ensimmäinen kerta, kun me ollaan mukana, niin vaikka me oltiin paljon nähty telkkarissa, mitä arvokisoissa pelaaminen on, ja oli kuullut paljon muilta joukkuekavereilta Ruotsissakin, että millaista se suunnilleen tulisi olemaan, mutta jos et sä ole päässyt itseksään kokemaan, niin eihän sitä voi tietää. Joten aika semmoista odottavaista ja jännittävää oli kaikki. Me tiedettiin, että me kohdataan isäntämaa Englanti tai emäntämaa Englanti. Lippuja oli myyty mahdottoman paljon otteluun ja henkisesti sitä rupesi valmistautumaan siihen, että siellä on iso yleisömäärä ja kova joukkojen vastassa. Kun se hetki sitten koitti, niin se oli just niin hienoa, mitä mä olin ajatellut ja toivonutkin. Lähes 30 000 ihmistä, EM-kisojen avausottelu ja Englanti vastassa. Stadion oli mitä hienoa ja siellä kun me oltiin ennen peliä, niin me seistiin kentällä vielä yhdessä ja ihmisiä alkoi tulla sisään. Ja me lähdettiin pukukoppiin valmistautumaan. Niin sen tunsi vaan jokaisesta pelaajasta, että tämä on ihan ainutlaatuista, mitä me ollaan tekemässä. Ottelu päättyi niukkaan tappioon, mutta siitä jäi semmoinen vahva usko, että me ollaan pelissä mukana. Toinen ottelu turnauksessa oli Ruotsia vastaan. Ja se oli mulle ainakin itselle erityinen ottelu, sillä mulla oli siellä joukkuekavereita vastassa. Se oli tiukka ottelu, mutta siinäkin se meidän usko näkyy. Me pystyttiin pelaamaan tasuri Ruotsia vastaan. Kolmas lohkopeli oli Tanskaa vastaan. Meidän tuli voittaa päästäksemme lohkosta jatkoon. Ja mä muistan sen hetken, kun mä hyökkäjänä lähdin karvaamaan aikapeli alussa. Tanskan pelaajalla oli pallo. Mä lähdin prässäämään, voitin pallon, sain sen, olin yksin läpi ja sijoitin maaliin. Mikä mahtava tunne. Siinä ottelussa me tehtiin ihan huippusuoritus, joka ikinen meistä. Ja me voitettiin peli 2-1.
päästiin välieriin. Anne Dotekers pudottaa taakse, sieltä lähtee topparilta pallo, mutta sitten pääsee Kalmari. Markai katkoon, Delaura maali! Suomi johtaa 1-0, pääsee tekopaikkaan. 5 minuuttia pelattu ja näin yllätysten hetket eivät ole ohi. Suomi Tanskan pahasta virheestä pääsee tekopaikkaan. Laura Kalmari iskee uransa 18 maaottelumaalin. Välierissä tuli vastaan suuri ja mahtava Saksa. Taas me lähdettiin aika ennakkoluulottomasti peliin. Tiedettiin, että meillä on hyvä turnaus tähän mennessä takana. Mitään hävittävää ei ole. Mutta siinä pelissä Saksa oli paljon parempi. Saksa on kova. Saksa oli silloin tosi kova. Joten me hävittiin se peli. Mutta kaiken kaikkiaan ensimmäisestä arvokisoista jäi niin mielettömät hyvät fiilikset. Niin uskomaton usko ja millä tavalla se sytytti. Se sytytti meidät pelaajat, se sytytti koko Suomen. Et me itsekin huomattiin, että miten se huomio yhtäkkiä kohdistui meihin. Varsinkin sen jälkeen, kun me oltiin päästy lohkosta jatkoon. Eli se oli suurta meille, mutta se oli suurta koko Suomen kansalle.